Moi. Kiva, kun sä tulit. Kyllähän sä varmaan tiedätkin. Tää tuntuu niin oudolta. Ja mä en oikein niinku tajua, että mitä on tapahtunut. Ja musta tuntuu, että tää on tällainen asia, mikä vaan niinku pyörii tässä meidän ympärillä. Ja kumpikaan ei oikein tartu siihen. Tai silleen, että se on niinku varsassa se jää käsittelemättä. Ja mua ainakin niin tai tuntuu, että ehkä se pitäisi käsitellä. Mitä sä? Kun mä niinku huomaan, että selvästi on jotain. Ja se vaan se on niinku on järkyttävän käsin kosketeltavissa. Ja se menee siihen, että sitten niinku alkaa vältellä semmoisia tilanteita, missä me voitais nähdä tai niinku oikeastaan kaikenlaista kanssakäymistä tai niinku edes susta puhumista, koska vaan on joku käsittämätön asia, mihin ei pysty tarttumaan ja tai sille, että ei niinku halua vaikuttaa myöskään asenteelliselta tai niinku jotenkin vaan siis sille, että ikään kuin niinku sen koko asian ja koko niinku sun ikään kuin persoonan välttämisellä ja jotenkin tiedostamisen välttämisellä, niin vain sitten voi jotenkin hallita tätä tilannetta, mikä on niin kuin aivan käsittämätön ja mä en osaa käyttäytyä tässä. Ja mä en oikeasti niin kuin, mä oon miettinyt, että onko tää mun persoona tai siis jotenkin just, että onko se joku mun niin kuin, kommunikaatiossa tai muuten vaan jossain yleisessä niin kuin, elämän asenteessa tai mistä mä tiedän, jossain niin kuin, mun tavassa olla tai onko mä päälle käyvä tai tyhmä. Jotenkin, että onko mä niinku vaan niin idiootti myöskin, että se niinku ärsyttää. Tai että ja kun mä en niinku ikinä pitänyt itseäni silleen. Tai jotenkin, tyhmä olo tässä tulee, kun jotenkin. Kun mä en niinku tiedä, mä en käsitä, kun mä oon yrittänyt pohtia. Ja sitten niinku se menee siihen, että alkaa itsestään nappaileen, bongailee jotain semmosia, että toi on varmaan vitun ärsyttävää. Että
nyt mä teen tällaista, mulla on tämmönen tapa ja että mun täytyy lopettaa toi, koska toi varmasti ärsyttää ihan helvetisti. Ja sitten kun loppujen lopuksi kuitenkin tuntuu, että ehkä ei ole mitään ongelmaa. Tai tavallaan, että onko se ongelma sitten niin kuin mun yksin ratkaistavissa oman itseni sisällä. Vai onko se jotain niin kuin ikään kuin meidän kahden kommunikaation välillä. Tai että onko se joku vaan niin kuin aivan semmoinen sattumanvarainen oksennus, mikä on vaan niin kuin kaadettu mun päälle. Toisaaltahan se on kauhean opettavaista ja silleen ihan hyödyllistä tietysti niin tehdä semmoista itsetutkiskelua, että mikä musta ärsyttää. Ja sitten loppujen lopuksi tietysti ne asiat, mitkä mussa ärsyttää mua itseäni, niin ei ole välttämättä ne samat asiat, mitkä ärsyttää sua. Tai mitkä ärsyttää niin kuin yleisesti, että mikä mussa niin kuin ärsyttää. Ja just se sitten, kun mä en sitä oikein itse pysty järkeilemään. Mä oon yrittänyt niin kuin tajuta, mitä se on. Ja mä törmään tähän niin kuin toistuvasti, että mussa joku ärsyttää. Ja kun mä en tiedä, mitä se on, niin... Tai siis mä haluan niin kuin vaan käsitellä tämän asian. Ja päästä niin kuin siirtyä eteenpäin mun elämässä. Ja... Niin. Mikä mussa niin kuin ärsyttää.